Moi kaikki. Tänään me kysytään toisiltamme kysymyksiä. Niin, aloita. No, eka kysymys on, että mikä on sun lempikauppa? No, talaattikauppa. Ok. Mikä on sun lempivaate? Tämä Elmar. Ok. Entä lempiväri? No, kutit, talaatin vihleä tietenkin. No, entä minkä ikäinen olet? 7 vuotta. Ainakin minä olin Milalla 7 vuotta. Ja lempinumero? Numero. Niin. En minä tiedä numeroita mitään. Eli Y, K, K, N, ja niin edelleen. En minä ole muittanut käydä koulua. Tai oikeastaan minä kävin aika vähän sitä vatta. Sano joku, mikä luulet olevan numero. Kakti. Ikutin 7, koska minähän olen 7-vuotias. Tänä vuonna minä täytän 8. Sitten on minun lempinumeroni. Ok. Mikä sun lempiruoka? No, kaikki vihannekset ja kaikki terveellinen. Okei, lempilaulaja. Minä. En minä tiedä. No minä. Okei. Entä lempieläin? Koila. Kiitta. Okei. No sitten. Se oli viimeinen kysymys, eli tämä haastattelu taisi päättyä. Paitsi, että minä kysyin sinulta vielä nämä samat asiat. Niin. Mikä on sinun lempikauppasi? No tietenkin, maailman kuuluisin muotikauppa. Tietty. Lempivaate? No tietty nää. En mä käytä vaatteita, mä käytän asusteita. Ja miksi sinä muuten olisit ottanut nuo tähän videoon jotkella? Lempiväli? No tietty neonpinkki. Ikä? Neonpinkki. Oletko tänään neonpinkin ikäinen? Mä kuulin, että lempiväri. Ja no. Ikäinen minä olen 7. Tai 8. Au. Numero? Tuo oli kyllä melko outo kysymys. No 16. Ja ruoka? Nakit. Hyi. Entä laulaja? Robin. Entä eläin? Kissa. Okei. No niin, siinä ne kysymykset oli. No niin, heippa! Heippa! Tämä on Lutkittu! Ja sitten Ertti-kellolla. Niin. Minä vedän tippuun lavalta. Niin, minä olen kanssa. Niin.